Karhu ja kaverit. Tarinoita ja tehtäviä. Sanataidekirja 8-11-vuotiaille. Löydä oma karhusi. Vaikka kuinka potuttaa ja ottaa kaaliin, älä kiusaa mua, se on potku omaan maaliin. Vaikka sä oisit naatimpi kuin naatti, niin älä viitsi olla kurja kiusa-automaatti. Edessäsi en aio heittää kuperkeikkaa, on ihan hyvä tyyppi ja lantu mulla leikkaa. Vaikka kuinka potuttaa ja ottaa kaaliin, älä kiusaa mua, se on potku omaan maaliin. Vaikka sä oisit naatimpi kuin naatti, niin älä viitsi olla kurja kiusa-automaatti. Edessäsi en aio heittää kuperkeikkaa, on ihan hyvä tyyppi ja lanttu mulla leikkaa. Vaikka kuinka potuttaa ja ottaa kaaliin, älä kiusaa mua, se on potku omaan maaliin. Vaikka sä oisit naatimpi kuin naatti, niin älä viitsi olla kurja kiusa-automaatti. Edessäsi en